No niin, oikein hyvää iltaa itse kullekin sinne ruutuina toiselle puolelle. Nimi on Nitro ja mä toivotan teille kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan jälleen kerran uutta jaksoa Subnautica Below Zerota. Mitä me tehtiin viimeksi, niin me oltiin deep down siellä Fabricator Baseissä, sinne päästiin käymään ja selvisi, että meiltä puuttuu yhdet blueprintit yhteen arkkitehtin osaseen. Ja mä vähän sen vilkuilin internetsistä, että mistä se saattaa löytyä. Ja se on semmoisessa paikassa kuin Arctic Spires, joka jossa mä en oo käynyt vielä. Ja se on niinkö meren päällinen alue, se on jäätikköalue. Ja sinne pitäisi päästä vissiin sieltä jäätiköltä, missä me oltiin yhdessä jaksossa. Jostain syystä mä en sinne sieltä löytänyt, mutta toisaalta en mä kyllä sinne yrittänytkään löytää, en mä tiennyt semmoista olemassa. Ja kaikista hauskinta tässä on se, että siellä ilmeisesti näitä hullun hauskoja icewormeja pitäisi olla. Eli ei hirveästi tekisi mieli mennä sinne, mutta kai se on pakko. Ja mä oon tässä ihan ennen kuin kuvailin, niin keräsin vähän mineraaleja ja tein tänne meille tämmösen WC, mikä tää on, lavuaari sink. Ja sitten on meillä suihku, joten niin nyt löytyy tämä hygieniapuolikin. Meillä on käyty paskalla koko niin tämän jakson aikana. Eikä tässä me ei muuta voidakaan tässä kun runkkaa tätä hemmetin pöntön kantta. Niin ei se oikein auta. Mut joo, eli nyt olisi tarkoitus lähteä sinne jäätikölle käymään. Ja toivottavasti löydetään sieltä nuo viimeiset osaset. Ja silleen, eiköhän me... sen verran ajattelin, että se Snow Fox, se leijupyörä vai mikä hemmetti onkaan, niin se olisi ihan fiksu tehdä. Niin mä katoin, että mulla täällä on Snow Fox Hoverpad, on niinku, on mahdollista tehdä. Sen mä voin tehdä vaan sinne käytännössä sinne ylös olettaisin. Ja sitten mulla, mä skannasin silloin ne kaikki tuohon Snow Foxiin. Joo, skannasin kaikki blueprintit. Tai sain blueprintin, kun skannasin kaikki fragmentit. Kyllä menee kaikki nämä englanninkieliset sanat sekasi. Niin mulla nyt sitten on aika paljon tarvikkeita mukana, että saadaan se Snow Fox tehtyä ja sillä päästään liikkumaan siellä vähän ripeämmin. Mutta eiköhän me olla valmiita lähtöön. Mennään hypäthän C-trackiin ja valitettavasti mä nyt en yhtäkkiä keksi, että sinne olisi mitään muuta reittiä sinne Glacial Basinille muuten kuin tuo se mesta, missä on hemmetisti niitä niitä medusoja, niitä jellyfishejä. Hetkinen, tää on vissiin vähän damaget tää mun värkki. No vähän, ei muuta kuin me pikkusen korjaillaan, ei mitään hätää. Joo niin, ei se auta muuta kuin suunnistaa täältä missä se nyt... Se saa söös. Oota, nytkö mä hukkasin se, mistä se on, se tulee se signaali tuolla. Eikä se auta muuta kuin mennä niiden medusojen kanssa sinne uiskentelemaan, vaikka se onkin vähän vammasta ja se tie on tosi ahas ja... Saanhan tuleeko ne muuttaa sitä 1.0:ssa. Se on vähän tommonen En tiedä, mä en vaan tykkää tästä reitistä yhtään. Ne on vaan tosi ahistavia ne medusat. Noniin, perillä ollaan. Hypätäänpäs Seatrackista pois. Mä jonkun verran otin noita heatfruitteja tosiaan matkaa ja otin yhden kahvinkin, joka saattaa meitä sitten lämmittää, jos semmoista tarvitaan, mutta... Mäpä isken onko se mahdollista heittää tähän tää hoverpad? Joo, okei. No jos mä heitin sen tohon, niin se päästään saman tien menemään. Ja tästä sen voidaan rakentaa Snow Fox. Okei, nice. Siinä vielä menee oma aikansa, kun sitä tekee, mutta sekin varmaan siinä on... Siihen mä en osannut varautua, että mulla ei ylimääräistä niinku virralla ja virtalähettä ei oo. Että jos tosta nyt loppuu metsit virta kesken, niin... Se on sitten no can do. Sit loppuu, ei voi mitään. Noni. Ja oi, se voidaankin värjätäkin. Noni. Hoverbike name. Mulla oli silloin yläasteaikoina. Mulla oli mopo ja se oli Aprilia, joten tää on se on apikka. Noni, ja se oli punainen väriltänsä. Tässä pimeydessä kyllä näe yhtään mitään, ettei se oikein auta. Nimi on valkoisella, sehän Aprilian värithän on semmoset niinkö punainen valkoinen ja se on italialainen, niin tämmöset punainen valkoinen vihreä ja vaikka otat interior voi olla vaikka tumman vihreä ja vaaleanvihreä vaaleanvihreä raita siihen.
No niin, vieläkö sen niinku näkiski? Ota hetki, tulee päivä, mä haluan nähdä miltä toi näyttää. Okei, vähän on vääränlainen punainen. Onko tossa mennyt vähän puudot ja vellit sekaisin? Nimi pitäisi olla valkoisella. Okei, okay. Ei se haittaa, toi on ihan hieno se on, ihan hieno se on. Vähän varmaan vielä vaiheessa devaajilla tuo tota. Tuo. Aha, no niin, okei. Okay. Oh, oh. Mä en päässyt ajamaan sillä vielä. Hei, can I like mennä siihen? Hei. Hei. Mikä homma? Okei, jos me nyt päästäis ajaahan, mitenköhän tää ajaminen täällä niinku toimii? Vähän no modeli pikkusen lagaa, mutta mitäs tää niinku, mitäs me tällä mennään? Ja mulla oli tähän muuten, mulla oli vielä Snow Fox Jump Module, mihin mä sen laitan? Onks semmonen niinku juttu? Pack up, eiku board. Onks me niinku laittaa tähän jotenkin tota... kato, tähän tää toimii tällä jännästi. Miten mä laitan tuohon tommosen... Ai, voiks mä skannata sen? Selvä. Tota, mä haluaisin mielelläni laittaa tähän se upgrade, mutta... Jossain kohti löytyy... siinä. Tossa kyljessä, okei. Okay. Vähän lagine, ei se haittaa. Noin, nyt on jump module. Nyt niinku jos mä painan spacea, niin... Nice. Mä en tiedä yhtään mihin päin mun pitäis lähteä menehän tota... Mä ymmärsin, että täällä on se silta jossakin, se iso silta. Pääsmä tästä yli niinkä... Älä suutu. Täällä on jossain se iso silta. Ja sen yli mun pitäis päästä menehän. Mulla ei mitään käry, missä täällä on se iso silta, että tota... Tai mä muistan, että täällä on semmonen, mutta mä en muista yhtään, että missä se on. Mä kyllä menen ihan ympyrää. Se on kumminkin jossain, että jostain ylhäältä mä sinne meen, muistaakseni. Mä nyt ajelen täällä ympäriinsä ja yritän totutella jotenkin tähän ensinnäkin Snowfoxin kontrolleihin ja löytää sen, että mistä mä pääsen sinne tota paikkaan, mihin mä haluan mennä. Mikä ääni tuo on? Okei, nyt mä aloin oikeesti oikealla jäljellä. Now be careful, koska tommonen ääni kuuluu. Nyt ollaan varmaan niinku siellä, missä niitä ice wormeja oikeesti on. Okei. Mä oon nyt niin hemmetin vainoharhainen, kun mä en tiedä missä niitä kaikkia niitä voi olla. Kukku. What is you? Okei, tää näyttää aika pelottavalta. Uskalla puhuakaan perkulle, kun tiedät milloin tulee ensimmäinen. Just toi! Holy shit! Holy fuck! Missä mun Snow Fox? Korjaus. Holy fuck! Holy shit! Ai jumaan kautta, mähän kuolen tälle! Oh my! Okei, onks mulla medkitti? Jaha! You died, joo! Mä kuolin. Holy shit! Ja nyt mä oon täällä. Mun Snow Fox on varmaan... No tuolla se on, apikka. Jesus Christ! Mä en tiedä, haluanko mä mennä tonne enää uudestaan, mut mun on vähän pakko. Onks se tähän uuden? Ei mulla oo tarvikkeita uuteen Snow Foxiin. Ei oo. No eikä se, ootakko yrittää löytää sinne uudestaan.
Voi jestampoo. Ei kiitos. Please. Okei, täällä on jotain, missä mä en oo käynyt. Mä tuun kyllä nyt selvästi eri reittiin. Mitä mä tulin aiemmin, joo. Miten mä pääsen tosta ohi ilman, että mä kuolen? Jos mä otan tästä health ensinnäkin. Koska mulla ei ole Snowfoxia, mä en hirveen nopee oo. Tuonne olisi kiva kyllä päästä. Tästä tänne pääsinkö mä? Oh. En halua olla tässä maalla, koska mä varmaan kuolen. Hei, peli. Tuo avonainen alue merkkaa kuolemaa ihan varmasti. Come on, peli, päästä mut tästä nyt oikeesti. Mä haluun tonne ylös. Please. God. Oh, kiitos, okei. Mä en tiedä mikä alue merkkaa kuolemaa, joten me nyt vaan juostaan. Christ. Okei, tänne se ei varmaan tuu. Täällä on jotain jännää. PDA. Kiitos, kyllä, tarvitsen. Nutriat, kyllä, kiitos. Se on jotain muuta vielä. Tuolla on PDA ja tuolla on jotain muuta. Oi, Databox. Tamper. Mä kuulin tai olen lukenut kautta mitä nyt ikinä. Olen osittain tietoinen siitä, että nuo vissiin Tomperit tekee jotain, että ne häiritsee niitä Icewormeja. Mä en tiedä, millä se vaan pystyy tekemään. Onko se tällä? Sanoit, se on tällä. Se on niinku unelma. Ei ole varmaan tällä. Ei. Se on varmaan Fabricatorilla, mutta missä se? Siinä. Se tehdään, joo, batteria, titanium. Ei ole Fabricatori nyt niinku tässä ihan läsnä, joten jos mä tästä vaan menen niinku silleen, että mua ei syödä. Tosta mä en halua mennä poikki, koska mut varmaan tulee Icewormia nielaseen, mut kokonaisena. Subterranean report. Miks mä tulin tänne? jos mä täällä rauhassa voisin lukea vähän mitä tosta tuli. Tosta tuli data downloads. Ei. Joo, kyllä. Ah, kvartsia. Okei, okay, nice. Okei, täällä on paljon kvartsia. No, en mä nyt ihan ota kaikki jaksat on mukaan. Kvartsia löytyy muutenkin niin perkuleesti, että en näe sitä tarpeellisena. Mutta mihin mä nyt täältä menen? Mä nyt oon vähän varmaan kussu omiin muroihin, että pääsikö mä täältä oikeesti pois enää, niin kun mut syödään. Pääsen, hyvä. Mutta mihin täältä? Kun mä tulin jostain ihan eri reittiä selkeästi nyt, niin mitä olisi tarkoitus ollut tulla. Mistä mä tulin? Mä tulin tuolta, että mennään tonne. Sitten tonne päin vois mennä. Otetaanpa tästä nyt nutrient blokki naamariin ja vaikka vettä. Okei. Syödäänkö mut täällä saman tien? Kun mulla ei oo mitään hirveästi, millä pääsin karkuun. Hello. Eikä tää on joku muu paikka? Vai onko? Häh? Mä nyt en vissiin päässy oikeesti sille biomille, mille mä halusin. Että tää on joku muu paikka, missä ilmeisesti Icewormi on. En nyt häntä nähnyt, enkä halua nähdä. Tuonne, pitäisikö tonne mennä? Christ, en mä halua, mut syödään. Se on niin tossa tulee tosta maasta, jos niinku. Mun pitää mennä varmaan mennä tonne. Iceworm. Älä suutu. Mä vain tästä chillailen ja meen. En halua pahaa sulle ollenkaan. Mä oon kaveri. Okei, nyt joo! Hei!
sä oot ihan saakelin iso! Okei, tuo varmaan ollut tarkoitus on se ensikosketus Iceberg, mikä pelaajilla tulee. Ja mä triggerasin se vissiin uudestaan. Okei. Triggeraanko se vielä kerran? Ei. Joo, nyt mä oon oikeassa paikassa. Joo, tää on nyt ollaan sillä varsinaisella biomilla, mihin mä halusinkin tulla, mutta... Mä varmaan kuolen täällä tosi helposti ja nopeasti. Se ei vaan auta kuin juosta varmaan. Mä en tiedä mihin mun pitää juosta. Tuolla on luola, mennään sinne. Pääseekö sen luolaan? Okei, tuolla on aliesittiä. Löysinkö mä sen, mihin mä haluun mennä? Varmaan. Tää on jotain. Okei, mikä tää nyt on? Täällä on! Täällä on Purple Tablet Fragment. Okei, kiva, jee. Purple Tablet Fragment Scanner. Jaa, no selvä. En tarvi kvartsia. Perekursor teknologia, kyllä kiitos. Icewormit hiljaa! Precursor cabling. Jaha, kiva placeholder sanon minä. Jeesus, onko ihan pakko huutaa? Alien data. No ei ollu, se oli... En tiedä saiks mä sit mitään. Vai onko se Codes and Clues? No ei oo. Ihan sama, en mä sillä varmaan tee mitään ihmeellistä. Jeesus, täällä on noita icewormeja. Christ, tai jos sitten niitä on yksi ja se vaan huutaa ihan hemmetin kovaa ja paljon. Mihinkään mun pitää mennä, se olisi kiva tietää. Okei, tuolla on portaita. Portaat on merkkisi. Me pois! Se voi tulla vissiin luolaan. Okei. Okay. Am I safe? Holy... Okei, se ei tehnyt mun damagea jostain syystä. Okei. Okay. Mä oon... Ei kuollut toistaiseksi medkitti. Kiitos paljon. Avoarvostan medkittejä. Ei se halu lyödä mua! Herran jumala! Tää on ihan hirvittävä paikka, nyt kun on se Snow Fox, mut kun ei oo. Mihinköhän mä se... Se on jossain... Tuolla. Mä tuli jotain ihme jotain rupureittiä mä tänne tuli. Mihin mä haluaisin mennä? Varmaan juoksen uudestaan noita portaista. Ja pyrin juoksemaan... Ei mitään käy, varmaan tuonne. Mä haluan koittaa basman ylös, niin se ei varmaan voi mua syödä. Me pois. Merkit. Noin. Okei. Okay. Mä en tiedä, voit sä tulla niinku tästä. Kvartsia täällä on ihan saamaristi. Mä en tiedä kuinka, mitä, voiko se hyökätä mun kimppu, jos mä täällä ylhäällä. Mä toivon, että ei voi. Hei. Peli. Ai, ei täällä ookaan mitään. Tää on ihan hirveä paikka. Tää on paljon hirvittävämpi kuin joku... Tuolla on jotain. I see something. Mun pitää varmaan yrittää päästä tonne jotenkin. Toivotaan, että mä pääsin sinne. Onneksi mä oon näitä medkittejä. Nyt on ihan reilusti. Siellä se menee. Oh Christ, ei se tuu tänne. Se yrittää tulla tänne. Mä outplayaan sen ja juoksen tästä. Oh, luola. Täällä on kiva olla, eiks niin? Musta tuntuu, täällä ei oo todellakaan kiva olla. Mitä tää on? Tää on copper, okei, kiva. Herran jumala, tää on ihan hirveetä. Musta tuntuu, että icewormi pääsee tänne luolaan. Tää on just semmosen jäätävän kokoinen, että täällä niinku icewormi varmaan oikein niinku nauttisi möngertää pitkin. Ja se on tarkoittaa sitä, että mä oon niinku ihan gigakusessa, jos se pääsee tänne. Mä varmaan tulin ihan väärään paikkaan. Okei, täältä pääsee ylös, nice. Heppa. Miss mä oon? Mä okei, hyvä. Joo, löytyi alien shit ja nice.
jota mä en vois kannata. That's kinda sad though. Okei, mä pysyn, pakko pysyä liikkeessä vaan koko ajan. Mulla on mitään käryä niinku missä mä oon turvassa ja missä mä en oo turvassa. Oh, tää on aivan karmaisevaa. Tää on ihan hirveetä seikkailla täällä. Mikä paikka tää on? Tää on joku luokas. En halua mennä tonne. Voi jestas. No. Onneks! Okei, se ei tehnyt damagea muuhun yhtään. Se vaan niinku... Älä! Älä! Haha, outplayed. Meet sä nyt niinku maahan vai mitä sä teet? Haha. Fat ass! Et osunu! No vissi osu sen muuhun. Jaha, no niin hyvä, että sä nyt tulet mulle puhumaan. If only your memory were less selective. It is your memory too. Näitä ei vois kannata. Okei, tuolla on jotain. Eikö ne on kaikki tommoista jotain ihan turhaa paskaa, mitä mä en vois kannata. Pääskö mä tonne luolaan jotenkin niinku tappamatta ihteeni? Pääsen täältä. Okei. Oh my lord. Tää takia varmaan ei vois kannata, tää vaan niinku on. Ei, täällä on purple tablet juttuja. Okei. Älä sano, että mun pitäis skannaa nää hemmetti kaikki täällä. En nauti yhtään. Oh, ei tänne tarvii purple tabletin. Onko tosi? Ei perse! Mä haluun mun Snow Foxin! Ei jumala is... voi per... Eli mun pitää oikeesti seikkailla täällä heti niinku vaikka kuinka kauan, että mä löydän nuo kaikki pienet pikku riikkiset purple tabletin osaset. Ja musta tuntuu, että se Thumperi olisi täällä niinku oikeesti ihan niinku korvaamaton olla. Ja semmoista mulla ei... No hei! Et osu, haha! Missed me, you fucking... Vieläkö yrität? Haha. Mä laitan tästä vähän safkaa. Kiitos. Et osu muuten. Varmaan et osu! Hehehe. Nub! You nub! Mä en tiedä yhtään, mihin mun pitää mennä. Mä oon niinku ihan kujalla. Snow Fox ja Thumper olis kyllä varmaan ihan jees. Mä oon, se tulee kohta ja nappaa mut suuhunsa se. Samarinotus. Tää on ihan hirvittävä paikka. Jesus. Ai. Ylös vain. Heppaa. Nyt on täällä taas. Medkitti olisi kyllä paikallaan. Jam. Holy shit! Toi ei tee kyllä mun yhtään damagea jostain syystä toi isku. Älä! Tässä on tiettyjä trigger-eventtejä, niin että milloin toi... Ei ton pitäis tehdä damagea muuhun. Broken hitbox. Mutta... Mihinkään mun pitää mennä? Mulla ei ole mitään tietoa. Ei! Ai! Hetkinen, täällä on meillä fabrikator. Mehän voitais tehdä Thumperi. Mä tarvitsen yhden titanimin ja yhden batteri. Kyllä mä nyt yhden titanimin löydän jostain ja batteri mä saan revittyä jostain turhasta työkalusta tai jotain. Snow Foxi en saa kyllä, mutta jos se Thumperi yhtään auttaa tässä hommassa. Siitä tätä titanium, kyllä. Käydään tekemään nopeat humperit, että se vähän varmaan helpottaa sitä meidän homma. Sitten batteri jostain pois. Mineral detektoria ei tarvita, toivottavasti. Joten siitä vaan painetaan nyt vaikka nelosen ja otetaan siitä irti batteri. Nyt me voidaan tehdä Thumper. Mä toivon, että tää tosiaan ei ole kertakäyttöinen, että tää olisi vähän monikäyttöisempi värkki. Isketään se vaikka tohon neloseen. Miten mä tänne edes deployaan?
Okei, se laitetaan maahan jotenkin. Selvä. Eikä se auta nyt, kun koittaa löytää takas sinne Arctic Spires mestaan. Vähän kyllä inhottavan kauan sinne kestää löytää, joten ei se auta kun vaan yrittää etsiä. Niin herra Iceworm. Katsotaas mitä sä tykkäät tästä näin. Ja mä koitan mennä just sinne mistä sä tuut. Jo koska tuolla mä en tiedä onks mä käyny. Kun mun pitäis löytää kaikki ne purple tabletit niin. En tiedä mistä mä ne kaikki löydän. Täällä ei oo mitään vai onks tää niinkö. Ei täällä on joku luola. Ei tää on taas joku tämmönen. Mua vähän jännittää, että tää on joku oikeesti semmonen, että tää tulee Iceworm. Just noin. Mä en tiedä pääseks mä näistä niinku luolista mihinkään. Vai onks tää vaan niinku kuoleks mä tänne eventually. No hei. Jesus. Riittää. Täältä pääsee ylös, joo. Mhm. No hei. Joo, täältä ainakin pääse mihin. Joo, päästä täältä jonnekin tänne, okei. Okay. Et sä mua säikäytä enää, mä tiedän just mitä sä teet. Mua vaan ärsyttää se, että sä oot niin vammanen ja mä vaan kuolen. Eventually. Okei, okay, mä tulin jostain täältä tänne. Mikä tää nyt mesta onko? Moro! Ei tuo hitboxi on reilu. En tykkää yhtään. Joudutaan, pitäis käyttää medkittiä, että mä saamani kuole. Mä nyt yritän löytää vaan ne. Mutta mun spawn pointti on vaan aina niin jumalattoman kaukana. Mun pitäis saa jotenkin. En mä saa spawn pointtia lähemmäks. No moro. No se oli kiva hyökkäys. Ei oo medkittiäkään enää. No voi ku kiva. Tää on vähän niinku suicide mission ja silleen. Mä aloitan tuo vaikka tuohon, I don't know. En tiedä tekeekö toi jotain ja kauan se tekee jotain. Jos toi on tonne one time decoy, niin mua vähän ehkä ärsyttää. Siellä se ainakin nyt niinku on se Iceworm ihan tyytyväisenä, mutta Jos tuo ostaa mulle vain tietyn niin ihan vähän aikaa. Ei kyllä se jonkun aikaa se siellä hyppii toi Icewormi. Ei varmaan hirveen kauan. Mihinkään mun pitää mennä? Mulla on mitään kärryä mihin mun pitää mennä täällä. Ai, tapataan ihteni. Tässä on tää, täällä on tää luola missä mä kävin jo. Ei mulla on mitään tietoa mihin pitää. Toi Snow Fox olisi kiva yrittää saa kyllä takas, mutta ei mitään kärryä, mitä mä sinne pääsen ees. Ja helaa en saada mistään takaisin. That's sad. Mä haluan tästä yhden. No, mitä mä teen noilla? Ei yhtään mitään. Mulla ei oo täällä keinoa tehdä itselleni Ei oo keinoa tehdä uutta thumperia täällä näin. Ei, mut turha mulla on kerätä tätä mitään, jos mä tuun todennäköisesti vaan kuolehan ja palaamaan takaisin sinne, mistä mä niinku tulinkin. Tökkii just sitä samaa tumperia edelleen. Aika pitkä aika kyllä. To be honest. Jos se, joo. Siellä se tökkii. Kiva olisi vaan tällä välin kyllä niinku löytää jotain järkevääkin. Täällä mä kävin, mutta niin. Mä nyt meen ympäri ämpäri päätön kana ja toivon, että löydän jotain oikeesti järkevää. Jaha. Tänne mä oon vissiin kuollut. Nice. Medkit. Anna medkit! Nice, nyt mä en kuole seuraavaa. Okei, okay, jos me koitetaan saada retrievattua meidän apikka, niin se on aika epic. Koitetaan vaan juosta ja toivotaan, ettei kuolla. Saattaa olla, että kuolema tulee, mutta sitten tulee, sille ei voida mitään. Ei apikalle ei ole enää kovin pitkä matka. Apikka, mä tuun. Oh shit. Me yritetään selvitä tuonne asti.
Ai, pahalta näyttää. Joo. Hemmetti. Siellä apikka on. Enkä mä, mulla siis, jos Iceborne tekee mun yhtään mitään, niin mä kuolen. Musta tuntuu, että mä oon Garner. Jai! Nyt Igorit, nyt mulla on helaa. Ai! Käänny ympäri! Ei jumaan kautta! Back up! Johonkin turvaan, come on! Okei, tänne ei spawnannu viimeksi niitä. Exchange power. Jaha, mulla on tästä loppu niinku patterit. Jää, no tota... Laser cutteria me tarvita varmaan yhtään mihinkään, eli... vaikka kolmoseen. Siihen patteri pois ja... Kiitos! Voisi droppaa tuon niinku... Noniin. Meillä on tämä! Meillä on nyt... Ei, come on! Mä oon board! Ei. Mitä mä tein? Eli, nyt meidän pitäisi vaan niinku löytää ne kaikki loput tota... Loput. Purple-tabletit, mulla ei HP-tilanne, joka mikään hirveen hyvä oo. En tiedä mitä tästä tulee, saa nähdä. Ei kai se auta. Itse asiassa tallennetaan tähän ihan läpällä. Et saa kiinni. Lälälieru, voi jumaan kautta, kun tuo tekee tolleen vammaisesti. Tää nyt kyllä lagaa tää mun Snow Fox ihan julmetusti. Mihinkään mun pitäis mennä? Onks täällä jotain? Jesus! Tää ei kyllä toimi, ei niinku yhtään. Mihinkään mä oon menossa? Where am I going? Tuolla on jotain niitä epäkivoja luolia. Mutta meiks mä sinne mistä mä tuli äsken? Joo, tuo täältä mä tuli äsken. Tää oli not the fun place. En tiedä mihinkään täällä pitäis mennä. Kyllä. Jumalan kautta. Pitkä reissu. Pitkä ja vammainen reissu. Ei näin ollenkaan, vaan hypätään kyytiin. Menkää muuhalle. Aha, täällä joku. Tuolla loistaa violetti valo. Kyllä, voiko tämä olla? Ai saa, keli lagaa vähän, mutta ei se haittaa. Mitäs täällä on? Täällä on... Ai, medkitti! Täällä on batteri ja täällä on purple. Tää on viimeinen. Tää on viimeinen, Jesus Christ. Eikö se ollut viimeinen? Key analysis, mitä? Kai mä nyt sain sen blueprintin. Tuohon oli viimeinen. Mä oon nyt skannannut niitä 4. Oikeesti. Come on. Siellä. Noni. Aha. Mä en voi tehdä sitä. Mun pitää mennä takas tekemään semmonen. Ei. No, voi perse. Onks täällä jotain?
Hienoa. Kukkuu. Ei. Nothing special. No. Voi perse! Eikä se auto yrittää, kun yrittää lähteä. Ai. Yes, medkittiä lisää ja lubricant. Voidaan tehdä toinen Snow Fox käytännössä, jos tää menee baskaks. Okei, okay, epic. Nyt meidän pitää yrittää löytää pois täältä ihtemme ja sit pitää tehdä se, pitää mennä takas ja tehdä se hemmetin tota. Ai. Älä nyt jää jumiin siihen! Pitää koittaa come on! Pitää koittaa tehdä se purple tablet. Ja silleen. Mitenkö mä löydän tältä pois? Ei mitään käsitystä, no? Ei hetkinen. Tää on tutun näköinen paikka, okei. Täältä oisko? Kiva. Tuolla on valo, oisko täältä? Maybe. Pääsikö täältä pois? Ei, täältä mä tuli äsken. Voi perse, ei täältä ainakaan. Hetkinen, mä taisin muuten löytää pois. Ja taas se mistä tuli ekan kerran tänne. Oh! Äkkiä, boing! Oh my god. Jeesus, mikä reissu. Ja me ei joutu vielä kaiken lisäksi tulla tänne uudestaan, kun me ei pysty tehdä sitä hemmetin tablettia vielä. Tarvitaan timanttia ja iron cubea. Voi perse. Oho. We are back. Mä en uskalla vetää tällä veteen, kun mä en varmaan päästä täällä enää pois sieltä. Jos mä ajan, voiko tää tuli rechargea korjaa itse, jos mä ajan sen vaan tähän. Aha, mulla on vissiin vähän kylmä. No, ei kyllä mitään millä korjata asiaa, joten oh my Jesus, lähdetään pois täältä. Ihan hirvittävä paikka, kamalin kokemus, mitä tähän mennessä tässä pelissä on kokenut. God. Jaha. Oh, okei. Okay. Siis kamala siinä mielessä, että olihan tuonut niinkö tuo. Se oli aluksi tosi pelottavaa. Ja mä niinkö säikähin ja paskoin housuun ja whatnot, kun se ekan kerran näkyy. Mutta ne alkoi myöhemmin olla vaan ärsyttäviä, ne icewormit. Mä halusin vaan mennä siellä ja niinku etsiä ne tabletit ja silleen. Ja mä vaan kuolin jatkuvasti ja niin, en tiedä annanko tolle nyt niinku 1-10 arvosana Icewormille. Se miten se on tehty, että se pistää se tota mikä onkaan nokkaansa läpi jäästä, niin se heittää mut pois tuota Snow Foxilta. Se on mun mielestä vähän ärsyttävästi tehty. Että siihen, jos mä itse voisin jotain, saisin devaajille jotain ehdottaa, niin sen, että joku toinen mekaniikka siihen, että miten se Icewormi pystyy niinkö häiritä pelaajaa, joka menee Snow Foxilla. Se on vähän, se oli ärsyttävää. Mutta okei, nyt me mennään vaan kotiin ja sitten tehdään se purple tabletti ja sit mennään, come on. Sit mennään takaisin ja etitään se paikka, mihin mun piti se purple tablet laittaa ja toivottavasti sitten me ei tarvi mennä tonne enää koskaan. Oma koti kullankallis, voi. Mä nyt kyllä niin kauan aikaa, mä oon nyt Jesus Christ 2 tuntia mä oon pelannut ja suurin osa ajasta siitä mä vaan juoksin tuolla Arctic Spires -mestassa ja kuolin Icewormille jatkuvasti, joten mä en kyllä nyt jaksa
tähän putkeen yhtään enempää. Eli mä inkluudaan sen vielä seuraavan, tai tähän samaan jaksoon sen, koska tästä tuskin tulee kovin pitkä muuten. Sen, että kun mä meen tota... Meen laittahan sen, tai teen sen purple tabletin ja meen laittahan sen sinne tota... Tai mennettihän sen, että tai katsohan mitä siellä on siellä paikassa. Niin mä inkluudaan sen tähän jaksoon, koska tästä todennäköisesti tulee muuten aika lyhyt. Tai no en tiedä. Koska musta tuntuu, että suurin osa tästä 2 tunnista on vaan ollut sitä, kun mä oon kuollut. Ja siinä on aina mennyt niin hemmetin kauan mennä takas sinne mestaan, niin siihen tässä on mennyt kaikista suurin. Söinkö mä sen nutrien toki? No söinpä tietenkin. No mut joo, täällä on meillä purple tablet, johon me tarvitaan 1 iron cube ja 2 timanttia, kun se nyt oli. Mä sanoin, että tuota iron cubea pitää säästää. Oho, no niin. Nyt on semmonen. Mahtavaa. Mut joo, mäpä lähetään vaan Seatrackillä takaisin. Mä nyt ite en enää pelaa tässä nyt enempää, vaan pelaan vähän myöhemmin sen, mutta te mennään sinne Arctic Spire sille takaisin. Joo. No niin, täällä taas. Taas ollaan. Hypätäänpä tota Snow Foxin kyytiin ja eiköhän me mennä takaisin meidän rakkaiden jäämatojen seuraan. Löydettiinkö mä sen? Kato kävi kätevästi. Mä en edes niinkö... Mä en kuollu kertaakaan. Ei tarvitse käyttää annettakaan medkittiin. Siis tähän meni niinku... Tähän meni niin hyvin kuin se vaan voi mennä. Nice! Katsotaas mitä täällä meitä odottaa. Mitäs LNillä voisi olla meille asiaa, kun tänne päästään? Mitäs kaikkea täällä on skanneri esiin? Täällä on tota... Placeholder-nimiä. Nice! Crystal! Täällä on Iron Cube. Mitäs muuta? Täällä on kaikkea jotain. Joku tutkimuspaikka tää on ollut, mutta eikö täällä nyt pitäis olla? Tää, mikä tää on? Tää on joku... Research Log. Okei. Okay. Precursor Research Placeholder. Selvä. Joo. Kai täällä on jotain muutakin, eikö täällä nyt... Pitäisi olla se viimeinen asia, mitä mä niinkö tänne tulin hakemaan. Eikö se pitäisi olla täällä? Jos ei ole, niin minä olen todella vihainen. Oho. Ja tää taas niinkö sitten se tota meidän Iron Cubeen lähde. Jos meillä tota olis... Tai okei, kyllä meillä bronsuitti on ja periaatteessa olisi valmiudet kerätä tuota, mutta... To be fair, kuka tänne oikeesti haluaa tuua niinkö bronsuit ihan vaan sitä varten? Miksi minä nyt en löydä täältä mitään, mitä... Onks tää niinkö... Löysinkö mä sitten sen? Ei, mulla blueprintteja ainakaan uusia oo tullu, eihän. Ai, mä missing sa... voi paska, tänne on jäänyt joku alle! Okei, no... Siinäpä se sitten on varmaan, mitä me ollaan tultu tänne etsimään. Onko LL mennyt asiaa? Oisko? It took millennia for us to develop an optimum skeletal structure. Why choose one form when you could take any other? Similitude is practical. But where's the fun? You mean play? Pretend activities? Sure. We cease this once we have completed conditioning. What do you do when you're not working? We do not make this distinction. What about... Music, art, expression. We are beyond such sensory pleasures. Then what's the point? Every life form I ever met survives for a reason. By developing and sharing information on the network, we can explore the world. Not to see through another's eyes, but to understand through their ideas. You think about thoughts. It is more like a lucid conceptual hallucination. You're saying... You like to daydream. That may be the closest comparison.
Selvä, semmoset. Sufficient data to construct a new storage medium. This can only be done at the facility designed for this purpose. You don't sound as relieved as I am. My survival strategy is unfolding as expected. Relief would imply I was expecting something different. What happens once we get there and you don't need me anymore? I will continue to enact my strategy. Survival at any cost? That's not reassuring. I will not harm you. Unless it is necessary. That might be the kindest thing you've ever said to me. Okei. Okay. Siinä oli varmaan dialogi. Tältä kertaa nyt on 3 kappaletta on Skeleton, Tissues ja Organs. Eli Organs pitää tehdä ja sitten Skeleton. Kaikkiin tarvitaan tuo sama, tähän tarvitaan vielä Iron Cube, joten eiköhän me olla aika hyvillä. Eli nyt se seuraava keissi on taas päästä pois täältä. Jesus Christ, eikä oppaa. Tämä nyt semmonen keissi, että itse asiassa ei mun tarvitse tallentaa. Jos mä kuolen, niin so be it. Mä vaan spavnaan takas C-trackia, voi lähteä cruiselleen takas, mutta ois aika nössöä. Kyllä me nyt halutaan nyt selvitä täältä niinku pois niinku oikeasti. Joten eikä se auta, kun painaa kaasupohjaa ja toivoa, että meitä ei hirveen paljon syödä. Täällä ei näe yhtään mihinkään, eikä täällä on näin tota sumustavaa, mitä tää nyt onkaan. Mä en tiedä yhtään mihin mun pitäis mennä. Jeesus mun HP:t. Selvittiin hengissä. Sit vaan takas C-trackille. Selvittiin jopa hengissä, mitä ihmettä. Se viimeinen toi Icewormin attack kyllä niinku siinä vaiheessa mä ajattelin, että kyllä mä oon, ei juman kautta mä oon kuollu, jäi HP:t niinku niin, jaha. Painoin totta kai väärä nappi. Siinä vaiheessa mä ajattelin, että kyllä jos nyt mä tästä selviin hengissä, niin se on ihme. Jaha, mä oon kyllä pistänyt aika hyvin paskaksi ton keskimmäisen moduulin. Korjataanpa vähän, ettei tää nyt mene oikeesti hajaalle meidän fabrikator module. Noni, nyt sitten kotia ja saadaan rakentaa ne tota ne architect componentit ja sitten voidaan lähteä sinne fabrikator base ja katsoa mitä tapahtuu. Alright, nyt tota voidaan tehdä varmaan tota, paitsi itseasiassa mä oon ihan varma, onks mulla materiaaleja niihin. Organs, eli me tarvitaan käytännössä 2 bentseneä ja 2 polyvanilineä. Mulla ei varmaan sitä, joo ei, mun pitää lähteä sinne deep, tai sinne tota, onks se deep lilypad caves. Sinne tota, sinne kumminkin mistä noita juttuja löytyy. Se nyt ei pitäisi olla mikään kovin, se saattaa olla vähän, no, silleen pitkähkö reissu, mutta vaarallinen se kyllä ei oo, kun siellä ei ole mitään, mikä mut voisi tappaa, niin mä vaikka katon vielä nopeen, mitä niihin tarvii, elikkä polyaniiline ja bentsene, eli tarvitaan kultaa, sitä on 6 flowersporeja, elikkä tarvitaan 10 flowersporeja. Joo. Semmoset tarvitaan, noniin. Mäpä käyn hakemassa muutaman Flowersporen. Kevoi menee varmaan. Mä en sitä ota mitenkään videolle, kun siinä nyt ei kovin kauan kestä. Itse asiassa mä unohin kokonaan. Mä ehdin unohtaa, että mähän on tähän tätä jaksoa tosiaan aiemmin kuvannut kumminkin. Mä unohin, että tämä jakso on nyt jo aika pitkällä. Eli kiitos kaikille, kun katsoitte. Seuraavassa osassa sitten lähdetään sinne Fabricator Baseen ja katsotaan, kun mä oon saanut tehtyä noi tota, nämä näin, niin mennään sinne ja katsotaan mitä tapahtuu, kun lyödään ne sisään, mutta kiitti kaikille, kun katsoitte. Nähdään sitten seuraava video parissa, mikä ikinä se linja käy, milloin tulekaan. Se on sitten, näkemisiin.